On keväinen torstai-aamu Vaasassa. Mighty valmistautuvat kevään kotikisoja varten. Joukkojen voimahyökkäjä on päästänyt kamerat seuraamaan normaalia päiväänsä. Dixie-pelaan arki se on sitä, että aamu 6 aikaa herätään kattohuoneistosta. No siihen ihan normaalisti aamulenkki ja tukeva aamiainen. Sitten ruvetaankin valmistautua siihen päivän ensimmäiseen reeniin. Sitä ennen on sitä aikaa vähän sivistää kiitteensä ja tarkistaa päivän ajankohtaisemmat uutiset. Et mä tykkään tietää, mitä mun ympärillä tapahtuu. Kulkeminenhan on tehty organisaation puolesta meille tosi helpoksi, että itsekin allekirjoitusbonareilla niin saan ostettua itselleni auton ja mulla on aina se juttu ollut noin japanilaiset urheiluautot. Et meillähän on Dixessä ollut se meininki, että jäällä mennään lujaa, mutta niin jää ulkopuolellakin. Ja toinen tärkeä prinsiippihän meillä on se, että sun täytyy pitää itsesi hyvässä kunnossa. Tosiaan tässä on tää punttisali. Tämähän on niinku se meikäläisen toimisto. Että täällä tulee vietettyä niinku useita tunteja viikossa. Ja tää on se paikka, missä tää meikäläisenkin veistossa on muokattu. Ja se jääkiekkopiirissäkin tunnettu räjähtyvyystä. Täältähän se on haettu. Mutta lähdetään jatkaa vaan. Mä näen tosta eteenpäin. Mitä vittua? Joo, tottahan se on, että näillä lätkän pelaajilla naisia riittää. Kaikki sitä kysyy ja en mä sitä lähde kieltään. Sanotaan vaikka näin, että verkot on vesillä 247 ja kyllä sitä saalista tulee. Mutta tosiaan niin tuon lätkästatuksen myötä niin on aika tunnettu kyllä täällä kaupungissa. Että kaikkihan mut tuntee ja sanotaan, että itse tunnen kaikki nämä silmää tekevät henkilöt täällä kyllä. Yön poltteen äijien kanssa esimerkiksi on tullut vedettyä aika paljonkin. Ja mitä nyt eilen itse asiassa Kunkun kanssa oltiin tuossa saaristossa veneilemään ja siinä sitten vedettiin märkää ihan jatkoon myöten. Ai jaa, Kunkkupähkinä on tossa. Hei Kunkku! Ketä vittua sä oot? Hyvää iltaa. On Kunkkupähkinä. Haluaisin kutsua sut mukaan 4.–5.4. Vaasaan opiskelijoiden SM-lätkäskaboihin. Kovimmat jatkot tiedossa 5.4. Fontaanassa. Siellä on esiintymässä Seta Tamu sekä tietenkin mä. Säkin tuut mukaan. Ja sä. Tää on Boom City, tyyli kuulisti. Tanssi lattialla, kato poika ruumiski. Tää on Boom City, tyyli kuulisti. Länsirannikon helmiin. Tää on Boom City, tyyli kuulisti. Tanssi lattialla, kato poika ruumiski. Tää on Boom City, tyyli kuulisti. Länsirannikon helmiin. Sekä on täällä taas, tippu vaatteet lattiaan.